Tervetuloa taas, Mr. Tuomon. Mä itse asiassa mä ajattelin tehdä tästä semmoisen videon, eli niin kuin, että periaatteessa, niin kuin, että miksi ja kuinka aloin tekemään videoita. Ja siis tota kysymystä esitetään mulle niin monesti, että mä ajattelin, että mä esitän teille jonkinlaisen järkevän vastauksen. Hei. Niin siis oota nyt, mun pitää itsekin tätä miettiä jo, jääkaappi. Tyhjä, no en sen tehdä, mutta mun pitää vähän itsekin alkaa miettiä, mikä oli mun ensimmäinen niin kuin, video ikinä. Ja mä veikkaan, että se oli joku helvetin vanha domino-video. Siis varmaan niin kuin, 5 vuoden takaa. Mä laan kivikautisella puhelimella kuvassa tai saakelin domino-video. Mulla itse asiassa on dominot vieläkin tallella täällä. Täällä on pimeetä. Noin valot ei toimi ollenkaan. Tehdään vähän tilaa tähän. Siis minunhan, sanotaan näin, että mun YouTube-ura alkoi tästä. Tällaisista palikoista. Joskus far far away. Mun YouTube-ura alkoi noista. Ja sit ne ei oikein menesty. Mä en tykännyt. Oli siellä vaikka kuinka kauan, ja en mä sillä ajatellutkaan, että ne olisi voinut menestyä tai mitään, mutta ne vaan oli siellä sitten. Noi palikkavideot, ja sitten mä poistin ne, ja sitten mä tein sen helvetin Dr. Hacks-videon, joka on tuolla. Sen biisin. Sitä voi kokeilla linkkiä ja kuunnella sitä, mikä ei ole kuullut sitä. Mun tekemä kappale. Ja sit se oli siellä jonkun aikaa, ja sit mä sain jostain idean, että mä alan tekemään Minecraft Let's Play. Ja mä en tiedä, tietääkö moni tätä edes, mutta minä aloin tekemään 2 viikkoa ennen Exceliä Minecraft-videoita. Koska se mua eniten ärsytti, siis se mua ärsyttää 2 asiaa YouTube, että voi vittu, ne tippu kaikki jäät sinne nyt. 2 asiaa mua ärsyttää eniten julkettamisessa. Se, että yleensä pidetään kauheana kilpailuna. Mä en tiedä, esimerkiksi Color Hammer tai sitä vihaa muahan täydellisesti. Ainakin minä olen saman käsityksen saanut, vaikka mä en ole sille tietääkseni mitään pahaa tehnyt ikinä. En tiedä. Se lähti jostain striimisodasta liikkeelle. Ja mun mielestä tämä ei ole kilpailu. Mutta, oi saatana helvet! Eniten mua vituttaa se, että mua sanotaan, että mä matkin vaikka Exceliä esimerkiksi. Niin, en vitus. Ja mun mielestä, jos joku toinen tekee, tai 2 YouTube-hattaa tekee, toinen aloittaa aika tekemään, niin mun mielestä se ei todellakaan ole mikään saatanan kilpailu kautta matkiminen. Siellä on muuta flubba. Älkää saatana haukku kaikki, joka kilpailee, tai siis luulee, että kilpailee. Minä en ainakaan kilpaile kenenkään kanssa. Minä teen näitä niin omaa tahtia kuin vaan ikinä pystyn. Ja noista se lähti, muistakaa. Ja sitten nämä mun Far Far Away Minecraft-videot on aikoinaan poistettu. Todellisuudessa ne on mulla tallessa vielä. Ja mä ajattelin, että mä voisin palauttaa ne takaisin. Että te, siis kun se aikoinaan, kun mulla on ollut ne videot, niin mulla ei ollut, oho, jääpalakone on jumissa, niin mulla ei ollut edes 1000 tilaajaa lähellekään. Ja mä en jostain syystä tykännyt niistä. Muka. Koska mä ajattelin sitä pitkällä näkökulmalla. Mä en ole kertonut tätä vielä kenellekään, mutta mä ajattelin, että mä palautan ne nyt YouTubeen, että kaikki 5500 tilaajaa tällä hetkellä saa nähdä, mistä me ollaan lähdetty liikkeelle. Ja siis ne on todellakin vitun vanhoja ne videot. Mulla on ollut vanhempi mikki, mun ääni ei kodellakaan kuulosta tältä. Ja mä en osannut kommentoida, tai siis olla kommentaattorina vielä silloin. Joten se on todella alkeellista se touhu, mutta mä haluan nyt palauttaa ne teille. Vanhimmat tilaajat muistaa ne kaikki. Kotikalliot. Ensimmäiset bunkkerit ja kaiken maailman sähläilyt.
Kyllä. Ossi Easki Sade. Mutta nyt ei mulla tässä tämän kummempaa ollut. Eli mä aion palauttaa ne videot nyt. Ja niin. Kyllä. Kiitos katsomisesta.